No mutta iltaa. Pääsiäinen on nyt takana päin ja nyt eletään huhtikuun 14. päivää. Ja sanotaan nyt heti alkuun, että pääsiäistipuja saatiin 2 kappaletta. Toinen antoi jo pikkusen äänimerkkiä silloin sunnuntaita vasten yöllä. Kuoressa ei kyllä isommasti näkynyt vielä mitään säröjä eikä muuta, mutta kovaa piipitys oli. Siitäkin mä sain pikkusen videopätkän, laitetaan sekin tähän väliin, niin näette, tai kuulette, että miltä se kuulostaa, kun tipuu sieltä munan kuoren sisältä. Antaa äänimerkkiä. Ja toinen niistä sitten sai tehtyä kans siihen pikkusen reijän siihen munan kuoreen. Mutta se oli vähän huono tuuri tällä tipulla, että se teki sen siihen munan kylkeen sen reijän ja se yleensä tarkoittaa sitä, että se tipu on väärässä asennossa siellä munan sisällä ja se ei pääse sitten sitä päätä liikuttaa riittävästi, että se pystyy sitä reikää suurentaa ja sitä päivä siinä seurailtiin. Sieltäkin kova piipitys kuului kyllä, mutta se ei niinkö edistynyt ollenkaan se kuoriutuminen ja sitten jossakin vaiheessa mä päätin, että mä sitä pikkusen autan sitä tipua ja se oli onneksi kuitenkin niin pitkään sen reijän läpi pystynyt hengittämään, että se oli se verenkierto sieltä munankuoren sisältä sieltä kalavosta katkennut ja sitä oli sitten helppo pikkusen auttaa sievästi pikkupalasia irrotella siitä kuoresta, että se sai sinne vähän enempi liikkumistilaa ja sitten munaa takaisin tuonne hautomakoneeseen ja tipu sai sitten hoitaa itse sen kuoriutumisen loppuun. Ja siitä mä sain onneksi pikkusen otettua videopätkä, että pääsee näkemään, että miltä se näyttää, kun se sieltä itse munan sisältä pääsee ponnistaa ja kuin surkean näköinen tappaus se siinä vaiheessa vielä on, kun se on ihan märkä ja oikein vielä siivet ja jalat ja kaulat ja muut toimi ihan niin kuin pitää, mutta äkkiä ne siitä sitten oppii ja pääsee jalolle ja rupeavat liikkumaan. Tosiaan 2 tipua saatiin, mutta tämä yksi muna, mikä silloin lähti niistä kaupan munista kehittyy, niin ilmeisesti sai sen verran kipiää siinä tai häiriintyi siinä vaiheessa, kun mä edellistä videota tekkiin. Ja sitten kun sitä joutuu useamman kerran vähän niin kuin testikuvaamaan, että saa sitten mahdollisimman tarkan kuvaa siitä, että miltä se näyttää, kun se tipu siellä munan sisällä liikkuu ja niistä verisuonista ja muista, niin sen verran se häiriintyi, että se oli muistaakseni seuraava päivä sitten, kun mä läpivalasin sen munan, niin siellä ei sitten enää ollut minkäänlaista liikettä, eli se keskeytyi
se kehittyminen sen munan osalta. Ja elähän mitään, minä sitten tarkistin siitä munapakkauksesta, mistä nämä kaupan munat oli, tai tämä kyseinen muna oli kotoisin, ja tarkistin vielä siitä munankuoresta sen kanalatunnuksen, eli se kertoo sen, että mistä kanalasta se on. Ja minähän pyyhäsin kauppaan, ostin pari pakettia samanmerkkisiä munia ja tarkistin vielä, että se kanalatunnus on sama, eli sillä saadaan sitten vähän paremmaksi sitä mahdollisuutta, että sieltä tulisi sitten muitakin tämmöisiä hedelmöittyneitä munia, mistä olisi sitten mahdollista saada tipuja. Sieltähän lähtikin niistä 20 munasta lähti 3 kehittyä, eli se oli niin minun mielestä hyvä prosentti. Ja jossakin vaiheessa sitten se yksi niistä munista kans keskeytyi, se otettiin pois ja nämä kaksi sai sitten jäädä tuonne koneeseen jatkamaan sitä kehittymistä. Ja siinä kävi sitten 1,5 viikon paikkeilla semmonen vähän, voi sanoa, että ihmeellinen juttu. Eli tuo termostaatti oli tehnyt jonkun tempun silloin tietysti yöllä, kun sitä ei kukaan ole siinä vahtimassa, niin siinä paloi tuo punainen valo, eli joka on sen merkki, että sen pitäisi lämmittää. Eli valojen pitäisi pallaa tuolla hautomakoneessa ja lämmittää sitä hautomakoneen sisätilaa, niin se ei jostakin syystä sitten antanut kuitenkaan sitä virtaa noille lampuille. Ja siinä vaiheessa, kun mä menin sitten aamulla, että mä käännän ne munat ja aukasin tuon kannen, niin sieltä ei tullutkaan niin normaalisti semmoinen lämmin hönkä, vaan oli ihan niin sanotusti kylmänä tuo sisätila ja kosteusmittari näytti yli 60. Sekin tuntui vähän hullulta, että miten se voi niin paljon näyttää, kun se on kuitenkin säädetty silloin aikaisemmin siihen, että se olisi siellä 45 ja 50 hujakoilla, niin sitten katsoin lämpömittarin, se näytti 23 ja vähän reilu, eli se oli päässyt ihan niin kuin käytännössä huoneen lämpöön jähtymään tuo hautomakoneen sisätila. Ja mä sitten saman tien läpivalasin ne kummatkin munat ja kummassakaan ei ollut minkäänlaista liikettä. Ja tietenkin ajattelin, että no niin, peli on selvä, että nyt ei saatu sitten kaupan munista tipuja. Mutta joka tapauksessa sain sitten tuon termostaatin sillä, että sitä pyörittelin säätönumikkaa ja sammuttelin ja laitoin päälle, niin sitten se taas heräsi henkiin ja rupesi lämmittää, niin mä nyt ajattelin, että katsotaan vielä varmuuden vuoksi, että jos semmoinen ihme sattuisi, että ne vielä olisi hengissä. Ja mitä on netistä lukenut ja muuta, niin semmoinen lämpötila kyllä yleensä auttamatta tarkoittaa sitä, että se tipuu kuolleen sinne munan sisälle, että ne ei kestä sitä, että se niin alhaisena käy se lämpötila. Mutta sitten kun se oli muutaman tunnin ollut kone päällä, niin ajattelin, että varmistan vielä ja läpivalasin molemmat munat ja kummassakin oli ihan täysliike päällä taas. Että se on edelleen tuntuu hullulta, että miten se on mahdollista, että ne siitä selvisi. Ja loppuaika toimi sitten hautomakone ihan normaalisti, termostaatti ei enää temppuillu. Ja nyt sitten tänään kuoriutui ensimmäinen tipu. Ja siinäkin oli pitkän aikaa oli semmoinen pikkuinen halkiama siinä kuoressa. Ja No niin, nyt alkaa kuoriutuminen. Nyt on kaupan muna. Tarkasti kun katson, se muna oikein liikkui ja heilu tuolla. Että siellä oli niin kova yritys kuoriutua, mutta se ei niin jotenkin edistynyt se homma ja tuntuu, että se nyt varmaan vielä vähän lattailee akkuja ja kerää voimia se tipu, että se pääsee sitten kuoriutuu. Ja tuli sitten jossakin vaiheessa, kun olin tuolla pihalla vähän värkkäilemässä, niin tulin tarkistaa, että onkohan täällä minkäänlaista edistystä tapahtunut. Siellähän oli tipu täydessä vauhissa, kierteli hautomakoneen sisällä ja oli pyöritellyt muitakin tai toistakin munaa siellä ja oikein virkkunut. Ja nyt sitten tämä toinen muna on nyt
edelleen siinä pisteessä, että siitä kun läpivalaisee, niin näkee, että siellä kova liike käy, mutta onko tässäkin sitten semmoinen tilanne, että se on väärässä asennossa se tipu, että varmaan nyt nämä lähitunnit sitten näyttää, että pääseekö se sieltä itse ulos vai pitääkö sitäkin sitten jossakin vaiheessa auttaa, mutta aina pyritään siihen, että ei tarvitsisi auttaa, että pääsisi ihan luonnollisella tyylillä kuoriutuun. Ja nyt voitaisiin sitten katsoa seuraavaksi vähän videota, että mitä eroa on tämmöisellä 9 vuorokautta vanhalla tipulla ja sitten vastakuoriutuneella. Että se on aika suuri se muutos, mitä tässä on pääsiäisen jälkeen tapahtunut. Että toiset on jo aika valmiita, että ne ei enää täällä laatikossa pysy, että ne on vähän väliä tässä laatikon reunalla istumassa ja välillä ne juoksentelee tällä pitkin lattioita, että saa olla tarkkana, ettei vahingossa astu päälle, mutta täytyy sitten joku verkko taas tähän värkätä. Siinä ne nyt on. Laitetaanpa tämä vesikuppikin sinne. Niin heti menevät juomaan. Nämähän nyt ei oikeastaan tee mitään muuta kuin syö ja juo ja paskantaa. Vauhtia on niin paljon, että sitä ei uskokaan. Ja koko ajan pitää olla jotakin virikettä. Jos yhtään tuntuu siltä, että ei ole oikein mitään hommaa, niin sitten aloitetaan hirviä konserttia. Piipitetään ja vingutaan ja kiljutaan ja sitten kun niille heittää sinne jonkun vaikka nyt tyhjän mehupurkin tai jonkun, niin siinä riittää sitten sitä tutkimista aina vähäksi aikaa ja ääni rauhoittuu, mutta sitten kun se alkaa taas tuntua liian tutulta se mehupurkki, niin sitten ruvetaan taas antaa merkkiä, että taas pitäisi saada jotakin virikettä. Kovasti on nämäkin oppinut ja tietävät kyllä kaikki mahdolliset temput, mitä pitää tehdä ja kaivavat ja kuopivat ja keskenään saikkaavat kyllä ihan niinku täyspäiväisesti. Mutta laitetaanpa nyt sinne sitten tämmönen uusi tulokas tutustumaan, että miten nämä siihen suhtautuu. Ymmärtääkö ne, että siinä on niinku lajitoveri, mikä on vaan pikkusen nuorempi mitä he itse. Nämähän on jo niin olevinnaan aikuisia, että aivan mahdoton. Täältä tullaan. Siinä on nyt muutaman tunnin ikäinen kaveri. Tämä onkin nyt sitten ihan erikoisen virkku ja tuommoinen terhakka tipu, että en ole aikaisemmin nähnyt, että se ihan nyt, se ei ole kuin varmaan muutaman tunnin ikäinen, niin on kyllä virkku ja tutkii ympäristöä ja liikkuukin jo tosi hyvin, että varmasti pääsee näiden isompien vauhtiin hyvinkin nopeasti. Pikkusen untuvat vielä vähän tollain märän näköisenä, mutta kyllä ne siitä äkkiä pörhistyy. Alkaa paremmin pitämään lämpöä ja lämpölamppuhan siinä nyt on ollut koko ajan siitä asti, kun ensimmäiset tiput on kuoriutunut. Ne osaa sitten mennä aina siihen lämmittelemään ja välillä sitten kun ne harhautuu tänne laatikon toiseen päähän, niin sitten alkaa taas se järjetön älämölö, että nyt ei joku asia ole kunnossa ja sitten ne pitää ohjata takaisin tuonne lämpölapun alle. Nämä isommat osaa tehdä kovastikin lentoharjoituksia, niin pyrähtelee pelko pitkiäkin matkoja ja ottaa oikein kunnon juoksuspurtteja välillä.
niin kuin sanoinkin, niin ne ei enää täällä laatikossa taho pysyä, että se pitää lähteä vähän sitä reviiriä laajentaa. Noin sieltä tultiin hienosti. Ja siivet ja pyrstöhän nulla on jo kehittynyt kovastikin. Kovastikin, että ne nyt alkaa jo pikkuhiljaa muistuttaa semmoista nuorta lintua, että ei ole enää tuommoisia perinteisiä pääsiäistipuja. Ja se mitä mä testasin tuossa, mitä YouTubessa näkyy jossakin video, että miten pystyy katsomaan, että onko kyse kukko- vai kanatipusta, niin se on vähän semmonen ehkä jonkun mielestä kyseenalainen se testimenetelmä, mutta sillä lailla, että sitä ihan sievästi tuosta päästä kun nostaa tai sillä lailla keventää, niin kanatipu alkaa välittömästi räpistellä ja yrittää päästä siitä pois, ja sitten kukkotipu taas tekee sillä lailla, että se vaan jalat suorana siinä rötköttää. Ja tässä tapauksessa nyt ainakin tuon testin mukaan, niin tämä musta olisi kukko ja sitten tämä kirjava olisi kana. Mutta se, että kuin luotettavia niin semmoiset testit on, niin sen näyttää sitten aika, että pitääkö se paikkaansa. Ja sitten tosiaan kun oli pääsiäisen pyhät, enkä ollut muistanut valmistautua siihen, että eihän mitkään kaupat ole silloin pyhinä auki ja en päässyt sitä tipurehua ostamaan, niin sitten jouduttiin turvautumaan taas näihin perinteisiin konsteihin, eli kaurahiutaleita ja olikohan nyt jotakin riisihiutaleita. Kostutetaan hyvin, että ne turpoaa ja sitten laitetaan pienelle lautaselle ja sitten toiselle pikkulautaselle laitettiin vettä ja pieniä kiviä sinne, että ne vähän, että ne tiput ymmärtäisi, että siellä nyt on jotakin mitä nokkia ja sitten hoksaavat, että siellä on sitä vettä, mutta se ei jostakin syystä oikein, ne ei sitä mielellään alkanut syömään sitä ruokaa ja no se juominen nyt onnistui sen verran, mitä ne ensimmäisenä päivinä joi, että niillä on se ruskuaispussi kuitenkin siellä mahassa, minkä voimalla ne pärjää ne ensimmäiset vuorokaudet. Ja sitten heti kun arki koitti ja pääsi hakemaan sitä oikeaa rehua ja laittoi sitä tuonne ruokinta-automaattiin, niin jostakin syystä sekin tuntuu niin käsittämättömältä, että ne älyisi kyllä heti, että mistä on kyse. Että ymmärsivät mennä heti siihen ruokakupille ja ruveta syömään sitä, että jotenkin ne osaa sen erottaa, että sahanpurua esimerkiksi ei kannata syödä, mutta sitten kun annetaan tuommoista rehua, niin se on sitten sitä, mitä kannattaa syödä. Ja reippaasti rupesivat tankkaamaan ja juoma-automaatti, kun laitettiin tuonne, niin juominenkin alkoi onnistua välittömästi. Että se on ihmeellistä se, että miten ne niin omatoimisesti osaa nämä perusasiat. Ja yksi hyvä konsti on myös siinä alkuruokinnassa. Jotkut nyt tietenkin antaa tai ovat sitä mieltä, että ei saisi antaa näille tippuille mitään hyönteisiä tai muita, että niiden ruoansulatus ei vielä sitä osaa käsitellä, mutta minun mielipide on se, että kyllä se on sitä kaikista luonnollisinta ruokaa, mitä tämmöiset tiput yleensäkin tuolla luonnossa syö, niin oli jäänyt tuolta pilikkikauelta niin semmonen kärpäsen tokkapurkki, missä nyt oli suuri osa jo koteloitunut, mutta siellä oli ihan vielä eläviä liikkuvia toukkia, niin ne on yleensä semmosia, mitkä sitten kiinnittää näiden huomioon ja vähän se menee semmoiseksi tutkimiseksi alkuun, mutta sitten kun ne pääsee jyvälle, että mistä on kyse, niin sitten ne kyllä alkaa tekemään kauppansa ja siinä ei montaa sekunnin sadasosaa meikö sinne kärpäsen toukan tai semmoisen kotelonkin puottaa, niin se kyllä häipyy.
Mulla on tässä kavereita editointihommissa. No, uskallahan nyt. Oho, niin se oli tuo johto tuossa haittaa. Nyt tuli kaverikin. Pienimmäinen tipukin kävi sieltä jo reippaasti syömässä ja isompi antaa esimerkkiä, niin noin se vaan lähtee käyntiin. Ei oo kauan, kun hänkin on kuoriutunut ja nyt syyvää siellä jo kovasti muiden seurassa. Viisaus ei asu heissä. Eli eiköhän tämä video ala olleen pikkuhiljaa tässä taputeltuna. Me ruvetaan tipujen kanssa nukkumishommille ja jäähän jännäämään sitten vielä sitä viimeistä tipua tuolta, että onnistuuko se kuoriutuminen vai eikö se onnistu, mutta se varmaan selviää tosiaan nyt yöaikana. Hyvä aika näittenkin painua nukkumaan, ja jos ne ymmärtäisi sen verran hiljentyä, että sitä saisi itsekin vähän nukuttua. Niin. Kiitos taas kaikille, jotka katteli videota, ja tämä on yhtä jännää, ja todennäköisesti tämä on sitten ensi keväänä uudestaan. Mutta ei mitään. Katsotaanpa taas sitten seuraavalla videolla, että mitä sitä ollaan keksitty. Moro!